Moro moro katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan tultu Jyväskylään ihan turistina tänne pörräilemään ja tarkoituksena olisi lähteä viemään kassillinen leffoja tonne Leffadivariin ja se on tossa ihan muutama askeleen päässä ja käydään katselemassa minkälaista siellä on ja paljonko saadaan DVDstä pohjavaluuttaa. Ja heti sisälle astuttuani vein leffat kassalle myyjälle tsekattavaksi. Samalla kun myyjä arvioi niitä, minulla oli hyvä hetki katsoa kaupan tarjontaa. Leffat on lajiteltu hyllyihin kategorioittain, mikä on ihan fiksu valinta. Paljon löytyy elokuvia, mutta löytyyhän täältä myös kaikkea muutakin. Esimerkiksi videopelejä. Wow! Harmi vain, että vaihdossa täytyy valita kotiin vietävät käytetyistä DVDistä. Loput hankinnat täytyy maksaa ihan käteisellä. Jännä nähdä, täyttyykö meikäläisen reppu vielä videopeleistä tällä reissulla. Senhän me näemme videon lopussa. Videopelitkin on lajiteltu pelikonsoleittain. Ja löytyyhän täältä vielä figuureja hyllyyn. Vitriinistä löytyy kaikki tärkeimmät, oletettavasti kaikki arvokkaimmat pelit ja vehkeet. Hyvää kahvia. Ja näin ollaan palattu Jyväskylän reissulta takaisin studiolle. Ja siinähän kävi nyt sellainen juttu, että mun piti kuvata siellä Jyväskylässä vielä tää loppuosiokin, mutta innostuin sen verran paljon pyörimään siellä, että unohtui oikeastaan pistää se kamera päälle. Joo. Joten täällä sitä ollaan. No mites siinä vaihdossa sitten oikein kävi? No, siinähän kävi sillä lailla, että he eivät halunneet kuin vaan 1/4 niistä DVDistä, mitä vein sinne. Niistä taisi olla vissiin jonkin verran naarmuja, että minkä takia ne ei sitten puolineet niitä muita. Ja siitä 1/4 mä olin ihan yllättynyt. He tarjosivat 30 € vaihdossa. No, mähän en kuitenkaan halunnut niitä loppujakaan DVDtä tuoda sieltä Jyväskylästä takaisin kotiin. Mulla oli itse asiassa alun perinkin suunnitteilla pistää se koko kassi vaan jossain Facebookin roskalavassa kiertoon, mutta sitten tuli tämmönen yllättävä Jyväskylän reissu tässä, niin kekkasin sitten, että voisin sitä kokeilla, että saako mitään niistä. No, mä jätin sitten vielä ne loputkin sinne. Ne sai niistä sitten tyhjiä kansia itselleen ja lisäsivät vielä pottiin 5 €. Elikkä mulla oli 35 € tuhlattavana. Ja nyt mä voin esitellä, että mitä mä sieltä Nörttiparatiisista sain sitten mukaan. Vaihdossa otin sitten 3 DVDtä vaan. Tää on joskus mulla aikoinaan ollutkin. Evil Dead. Ja tykkään tästä elokuvasta, niin oli tää saatava sitten taas takaisin hyllyyn. Mä oon joskus luopunut aika paljon DVDstä aikoinaan. Keräilin aikoinaan DVDtä, mutta sitten tuli jossain vaiheessa semmoinen vaihe, että en halunnut enää niitä hyllyssä pitää, niin luovuin niistä. Ja nyt mä sitten näköjään keräilen niitä vähitellen taas takaisin hyllyyn.
Joo, Evil Dead tuli hommattua nyt sieltä ja 15 € tää olisi maksanut siellä, mutta vaihdossa mä nyt sain tän. Veikkaisin, että jostain huutonetistä tai jostain olisi saanut edukkaammin, mutta jotain mun oli sieltä puodista otettava, niin tää oli oikein kelpo elokuva siihen. Noin, sellainen. No sitten. Tää oli vähän tämmönen, mä en ole nähnyt tätä elokuvaa. Ja ajattelin, että kun mulla tulee aina välillä semmosia zombivillityksiä, niin tämmönen The Dead-elokuva tarttu sit käteen. 7 € oli pyyntihinta. Kattelen tän sitten, kun alkaa tuntumaan siltä, että pitää jotain zombileffaa nähdä. Joo, sitten vielä viimeisenä tuli otettua tämmönen importti DVD Death Note. Tykkäsin siitä animesta aikoinaan ja se Netflixin leffaversio, mikä siitä tehtiin, niin sehän oli ihan puraa. Ainut hyvä juttu siinä oli Willem Dafoe. Mutta tää on joku japanilainen versio. Vaikutti mielenkiintoiselta. Ja tämäkin kustasi 15 €. Eli näistä tuli yhteensä 37. Eli 2 € jouduin sitten maksamaan vähän ylimääräistä. Tää vaatii aluevapaan DVD-soittimen. Mä en ole varma, onko mulla mikään, mikä pyörittää tätä. Mutta kyllä tän läppärillä ainakin saa pyörimään. Mutta eihän mä sitten kuitenkaan voinut olla ostamatta jotain pelejäkin sieltä, kun sinne asti olin mennyt. Aina on kiva tukea vähän tommosia pikkupuoteja. Jos ei niitä tue, niin niitä ei olisi ollenkaan pystyssä ja sehän harmittais. Mulla on tässä itse asiassa kävin myös kirpparilla. Kirpparilla kävin ja 2 € ostin tämmösen Pleikka 2 pelin. Voidaan itse asiassa kurkata tää nyt eka. Mä esittelen sitten noin. Ai. Täällä on ihan ohjevihko, mikä on ihan ok kunnossa. Ja levykin on oikein hyvässä kunnossa. Tämmönen tuli kirpparilta, mutta palataan takaisin siihen videodivariin. Ja sieltähän mä hommasin tämmösen Famicom, Super Famicom kasetin. Mulla ei ole vielä yhtäkään Super Famicomin peliä ollut ja mulla on semmonen adapteri, minkä saa Super Nintendon päälle, niin siinä pystyy pelaamaan tämmösiä. Ja haluaisin kokeilla sitä, että miten se toimii. Niin sen takia oikeastaan ostin. Tää on joku ravipeli. Tässä on jotain hevosia. Ja maksoi 3 €. Sitten mä hommasin vielä... En tiedä miksi mä hommasin tän, mutta Pleikka 1:lle maksoi 10 € tämmönen velhopeli. Ja en tiedä onko hitti vai huti. Ihan mielenkiinnolla haluan nähdä. Tässä ei näköjään toimi muistikortti, ei analogiohjain, ei mikään. Ja tää on 2003 vuonna tehty. Se ei lupaa kyllä hirveän hyvää. Mut 10 € maksoin tästä. Ei löydy hyllystä. Nyt löytyy. Sellainen satsi tuli tällä kertaa mukaan ja tosissaan tykkäsin siitä divarista tosi paljon. Siellä putiikissa ei löytynyt tosissaan kaikkia niiden DVDt. Niillä on joku varasto, missä on ihan älyttömästi leffoja. Verkkokaupasta löytyy paljon enemmän niitä leffoja. Sieltä pystyy käydä kurkkimassa ja tää ei ole tehty kaupallisessa yhteistyössä. Mutta mainitsen nyt vaan, koska se oli oikeasti ihan mukava puoti. Mut joo, tää oli tämmönen video tällä kertaa. Ajattelin nyt, että jos tää nyt jotain viihdyttäisi tämmönenkin video. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Ja jos tykkäsit tämän kaltaisista videoista, niin pistä sitä tykkäystä. Kommentoida voi ihan mitä vaan. Voi vaikka heittää, että jos tämmöiset videot kiinnostaa, niin onko sulla jotain suositusta, missä voisi käydä tämmöisissä divareissa tai
pelikaupoissa tai jossain pyörähtämässä. Tossa kun alkaa pikkuhiljaa säät paranemaan, niin mä rupeen kolumaan noita pikkukyliä taas. Ja jos sieltä löytyy jotain pikkuputiikkeja, niin varmasti menen käymään pyörähtämässä. Ja kuvailen siitä varmaan tänne tubeenkin videota. Ei mulla muuta tällä kertaa. Katsotaan mitä ensi kerralla tehdään. Se on moi moi!